Innofactor julkaisi aamulla oikeastaan meidän odotuksien kanssa linjassa olevan raportin. Haastattelussa tuttuu tapaa Innofactorin toimitusjohtaja Sami Ensio. Aloittaisitko Sami kertomalla vaikka Q4 pääkohdat? Joo, no ehkä se kaikista isoin asia oli se, että päästiin selkeästi nyt kasvuun. Meillä oli 17,4 miljoonaa euroa liikevaihtoa, josta olisi lähes 10% kasvu edelliseen vuoteen. Ja mikä on niin kuin parasta, niin per työntekijä kasvoi jopa yli 15% liikevaihto, joka tietenkin tietää sitten myös parempaa kannattavuutta. Ja kannattavuusmielessäkin Q4 oli aika lailla varmaan odotusten mukaan, taisi mennä ihan nappiin teilläkin veikkaus siitä 1,6 miljoonaa euroa, jossa on kuitenkin niin kuin oleellinen 2,5 miljoonaa euron parannus vertailukauteen. Eli siinä mielessä niin kuin Q4 täytyy olla niin kuin varsin tyytyväinen. Ja näiden lukujen lisäksi niin tietenkin erittäin tärkeä asia on se, että saatiin Ruotsin maajohtaja, ei nyt ihan Q4 vielä aloittanut, mutta tuossa helmikuun alussa Markus Hasselblad aloitti Ruotsin maajohtajana, erittäin hyvä henkilö, on tosi iloinen tästä. Ja myös Tanskan tilanne ratkaistiin sillä tavalla, että meidän Norjan maajohtaja Jörn Ellefsson, joka on tehnyt erinomaista työtä Norjassa, niin otti nyt sitten tammikuun puolivälistä myös Tanskan itselleen. Eli sillä tavalla ollaan saatu nämä maat niin kuin hyvään juoksuun. Ja sinänsä vielä niin kuin maatasolla niin kuin erinomainen juttu oli, että joka maassa oli paikallisessa valuutassa kasvua myös Q4, eli ei niin kuin keskittynyt pelkästään yhteen tai kahteen maahan. Niin kuin nähty koko vuoden aikana, niin menty oikeastaan vaikein 2018 jälkeen koko viime vuosi parannettiin ja varmaan jotain pieniä toimenpiteitä, mutta missä asetelmissa nyt lähdetään, niin kuin, tai lähditte jo tuohon vuoteen 2020 ja mitkä on ehkä niin kuin tämän vuoden fokusalueet? No kyllähän me päästiin tähän vuoteen ihan niin kuin vauhdissa liikkeelle, että oltiin jo sinänsä hyvässä vauhdissa. Ja tarkoitus on jatkaa niin kuin samalla tavalla eteenpäin tätä vuotta. Kyllä me panostetaan tänä vuonna erityisesti kasvuun. Toki halutaan tehdä se kannattavasti, mutta erityisesti kasvu on fokuksessa ja ollaan siihen liittyen esimerkiksi myyntimalleja ja myynnin organisoitumisia ja muita vähän laitettu uusiksi ja vähän henkilövaidoksiakin ja muuta. Että uskotaan, että tästä vuodesta tulee kyllä varsin hyvä. On tämä 20-vuotisjuhlavuosikin, niin siinäkin mielessä on tärkeää tehdä hyvää bisnestä tänä vuonna. Tuosta voidaan oikeastaan hypätä aika nopeasti tuohon ohjeistukseen, niin aika tyypillinen Innofactorin ohjeistus, mutta kertoisitko lyhyesti vielä, mikä se oli? No, me todettiin siinä, että liikevaihto ja käyttökate kasvaa tänä vuonna. Voihan olla, että tämän vuoden aikana sitten tarkennetaan ohjeistusta jossain välissä vuotta, kun selkeytyy tarkemmin, kuinka paljon ne kasvaa, mutta tässä vaiheessa nyt haluttiin lähteä tämän tyyppisellä, sanotaanko konservatiivisella ohjeistuksella liikenteeseen ja sitten vuoden mittaan katsotaan, mitä tapahtuu. Nythän on kaikenlaista liikkeellä, esimerkiksi tämä koronavirus, toki me nyt todettiin tuolla esimerkiksi noissa riskeissä, että sillä nyt ei ole meidän liiketoimintaan varsinaisesti juurikaan vaikutusta, että reilusti yli 90% töistä pystytään tekemään, vaikka kukaan ei olisi toimistolla, että käytännössä täällä Espoon pääkonttorin aulahenkilö ja ehkä Ruotsin toimiston aulahenkilö on ainut, jotka ei pysty etää tekemään hommia. Että siinä mielessä niin kuin, ei nähdä sillä kauhean isoa merkitystä, mutta kaikkeahan voi tapahtua tänä vuonna. Kyllä. Miten jos katsotaan näitä kasvu- ja kannattavuuden ajureita, niin viime vuonna nähtiin, että hyvin laskutusasteita kasvattamalla pystyitte niin kuin kääntämään tai ainakin meidän näkökulmasta se näytti, että se on se kantava ajuri, niin miten saadaanko siitä vielä paljon myötätuulta vai onko sitten muita uusia työkalupakissa, mikä ajaa kasvua ja kannattavuutta? Kyllähän se laskutusaste on tämän tyyppisen bisneksen ehkä keskeisin KPI-mittari, ja kyllä siinä nyt ei ole katto tulossa ihan heti vastaan, että kyllä siellä nyt on huomattavaa potentiaalia sen korottamisesta. Ja ne tietyt niin kuin saneeraustoimenpiteet, joilla näitä ei-laskuttavia henkilöitä jo niin kuin vähennettiin, ne tapahtui jo Suomessa silloin 2018 lopussa ja nyt tehtiin
Ruotsissa vastaavia toimenpiteitä viime vuoden aikana, niin sen tyyppisiin toimenpiteisiin ei juurikaan ole tarvetta. Kyllä se on niin kuin laskutusasteen nostaminen, sitten tietenkin niin kuin koitetaan pitää niin kuin hinta mahdollisimman hyvänä, mitä me saadaan niin kuin tehdystä työstä. Ja toki sitten se rakenteen muuttaminen, että entistä enemmän olisi tällaisia IPR-lisensseihin, managed servicesiin perustuvia sitten keissejä, joissa pystytään myymään tämän tyyppistä palvelua, niin tämän tyyppisillä keinoilla. Sitten vielä mainitsit osittain jo johtoryhmän muutoksista tai vastuualueiden lisäämisistä. Sitten ilmoititte tänään kanssa hallitusehdotusmuutoksista, niin kävisittekö lyhyesti läpi nämä vielä? Joo, mehän lähetettiin tuo yhtiökokouskutsu sitten tuon tilinpäätöstiedotteen jälkeen. Ja kaksi muutosta on nyt ehdotettu tänne yhtiökokoukselle. Toinen liittyy meidän hallituksen puheenjohtaja, siis sinällään koko hallitus, mitä 4 henkeä meillä on jatkamassa, mutta Pekko Eloholma, joka oli nyt 2 vuotta hallituksen puheenjohtajana, otti syksyllä Sitowiesin toimitusjohtajan koko päivätyön hoitaakseen ja on ilmoittanut, että ei tätä hallituksen puheenjohtajuutta ehdi hoitaa, niin tässä tilanteessa sitten olemme ehdottamassa, että Anna Lindén, joka on hallituksen jäsenä kans 2 vuotta, niin ottaisi tämän hallituksen puheenjohtajuuden sitten yhtiökokouksessa. Ja toinen asia on, että meillä on 4 hengen hallitus, niin ajatus on nyt, olisi ehdotettu, että täydennettäisiin 5. henkilöä, eli Heikki Nikku, joka on hyvin pitkän linjan IT-ihminen, muun muassa viimeisimpänä työnään oli CGI:n Pohjois-Euroopan operatiivinen johtaja, sitä ennen ollut maajohtajan rooleissa CGI:llä, Logicalla ja niin edelleen, tuntee todella hyvin tämän pohjoismaisen IT-markkinan, niin tulisi 5. henkilöksi vahvistaa meidän hallitusta, ja uskon, että tälläkin on omalta osaltaan erittäin positiivinen vaikutus meidän tulevaisuuteen. Innofactor on historiassaan tunnettu vahvasti, tämä on niin kuin strategiassa käyttänyt yritysostoja, ja nostitte taas pitkästä aikaa tuohon toimitusjohtajan katsauksessa tämän kortin esille, niin miten näetkö, että Innofactor on nyt valmis tai organisaatio on valmis siihen, että ostetaan uusia yrityksiä tuohon kylkeen? No joo, 2 vuotta se ei nyt ollut niin voimakkaasti tapetilla, kun oli tämä integraatio, transformaatio tämän pohjoismaisessa firmaksi. Tällä hetkellä se on ihan mahdollista. Lähinnä nyt niin kuin ehkä Suomessa ja Norjassa ollaan liiketoiminnallisessa semmoisessa tilanteessa, että voisi niin kuin hyvinkin ajatella, jos erittäin hyvä ostokohde tulee eteen, että voitaisiin sen kanssa liikkuakin eteenpäin. Ei nyt olla missään neuvottelussa tai muuta, ja sitten tiedotetaan toki erikseen, jos ollaan, mutta ei suljeta pois sitä mahdollisuutta. Okei, kiitos Sami kommenteista ja onnea vuoteen 2020. Kiitoksia.